Aika hieno paikka tulla tämän osaamis- ja tukikeskuksen jälkeen puhumaan asiantuntijuuden osaamisesta, koska se on ihan omaa erityislaatua myöskin. Ja tässä on muutama fakta, mitä kokemusasiantuntijuus tarkoittaa, koska se on osa osallisuutta. Ja se on toimimista tehtävässä omaa kokemustaan hyödyntäen. Ja kokemusasiantuntija ei ole vertainen eikä vapaaehtoinen. Ja hän saa siitä osallistumisestaan tuon asiantuntijapalkkion. Eli taas me puhutaan rahasta. Kyllä tämä tulevaisuus kieltämättä on rahasta keskustelua. Mutta eiköhän se siitä sitten selviä sekin asia. Mulla on muutama dia tässä, miten me ollaan Pirkanmaan Lapessa kokemusasiakkaita. Miksi mä sanon koko ajan kokemusasiakkaita? Kokemusasiantuntijoita hyödynnetty, käytetty. Meillä on ollut noin 15 kokemusasiantuntijaa. Sitten me aikoinaan tehtiin tämmöinen kartta kehittämistyöryhmistä, kun meidän kokemusasiantuntijat kysyivät, että miten tämä Lape oikein muodostuu? Montako kehitystyöryhmää täällä oikein on? Sitten mä piirsin kuva. Meillä on aika monta ollut. Jos ette ole muuten tiennyt, niin meillä on ollut näin monta ryhmää. Eli siellä on 11 kehittämistyöryhmää ja 9 kehittämistyöryhmän alatyöryhmää. Eli meidän kokemusasiantuntijat ovat liikkuneet noissa ryhmissä joustavasti, tarpeen mukaan. Se, mitä heille on tässä hankkeessa annettu, on ollut tämä rahallinen 20 € tunti korvaus. Yleensä pullakahvit saa, kun osallistuu kokoukseen. Yleensä. Sitten myös me ollaan tarjottu säännöllistä työnohjausta. Just se oma foorumi, missä voi vertaistuen avulla keskustella siitä, miltä se nyt tuntuu olla kokemusasiantuntijana tuo ammattilaisten joukossa, koska se ei ole ihan helppo nakki ollut. Että uskoo itseensä ja siihen, että on tärkeä kokemusasiantuntijan roolissaan. Ja sitten tätä Lape-rakenteen ymmärtämistä ollaan siellä myös käyty. Se, että kokemusasiantuntijuus on osa tätä osallisuutta ja osallistamista, niin tuossa on vain lueteltu muutama, että miten me ollaan osallistettu tämän hankkeen aikana asukkaita ja asiakkaita ja opiskelijoita. Eli kyllä aktiivisesti ollaan osallistettu. Ja oleellista siinä onkin just se, että tämä osallistaminen ei saa loppua, vaikka hanke loppuu. Eli se on ehdottoman tärkeä asia, että se jotenkin tänne maailmaan nyt aktiivisesti otetaan mukaan. Mutta mä en enempää osaa sanoa kokemusasiantuntijuudesta, siksi mä pyydän meidän Laura Parviaisen tähän kertomaan, mitä se on ollut. Laura on ollut mukana alusta saakka. Moi. Ei toimi. Ja sitten mulla on sulle muutama kysymys. Ja mä aloittaisin tällä kysymyksellä, että sulla on se sun oma tarina, se sun oma kokemus. Ja tämä mua kiinnostaa, että koetko, että sä oot voinut hyödyntää tätä sun omaa kokemustasi tässä kehittämistyössä? Joo, kyllä. Että tänään on paljon puhuttu verkostoista ja rupesin tuossa aamulla sitten miettimään sitä omaa verkostoa. Verkosto alkoi muodostua 3,5 vuotta sitten. Ja lopputulosta en uskonut itsekään, laskin sen muutamaan kertaan, mutta esimerkiksi 6 lastenlääkäriä kautta psykiatria, 5 psykologiaa, 7 ohjaajaa, sosiaalityöntekijä, kuraattoreita, lastentarhaopettajaa, VO-erityisopettajia. Arvakkaa paljonko niitä oli. 42. Ja kaikki on niin kuin tästä verkostossa itsessään tullut mukana, että ei ole niin kuin vanhempien aloitteesta. Mutta kokemusta on paljon. Tarina ei suinkaan ole lopussa. Ja kyllä sitä on päässyt tässä hyödyntämään. Ja itselle ehkä paras anti on ollut se, että sitten kun tulee niitä kohtia, että
toivo on mennyt, että tuleeko tästä mitään, saadaanko apua, niin sitten kun tänne tulee, niin täällä on sen henkisiä ihmisiä, että tietää, että kyllä jos ei tämä nyt toimi, niin kyllä tämä tulevaisuudessa toimii. Että onneksi meillä on Lape. Vau, kiitos. No, sitten mä mietin sitä, että miten tämmöistä osallistamisen työtä tulisi tulevaisuudessa jatkaa. Miten sä itse ajattelet, kun sä tiedät, että tämä loppuu, meidän suhde tässä ympyrässä loppuu, miten tätä pitäisi jatkaa? Mitä ideoita sulla olisi? No siis mun mielestä samalla tavalla, kun on nämä siltaamissuunnitelmat ja keskitytään nyt paljon siihen, että tämä ei jää vaan joksikin kaukaiseksi muistoksi, vaan nämä asiat niin kuin pysyy mielessä, niin sinne mukaan kokemusasiantuntijaita ja vaikka vielä enemmänkin. Niin, että teitä löytyy. Niin, ehkä. Mä en tiedä, mistä te olette meidät kaivannut, mutta kaivakaa lisää ja useimmista paikoista. Olisiko sulla jotain kysymystä meille? Just se, että kun me ollaan nyt tämän ammattilaisuuden kokemuksellisia asioita, mitä me nyt ollaankin. Mitä sä haluaisit kysyä meiltä tai mitä sä haluaisit sanoa meille? Ihan rehellisesti. Sun ei olisi pitänyt lisätä. Ei vaan. No, sama asia oikeastaan, jota on toistellut joka paikassa, että niin kuin heittäkää ennakkoluulot pois ja kuunnelkaa perhettä, kuunnelkaa vanhempia. Lapsen kokemus on todellinen ja lapsuus on itseisarvo eikä väylä veronmaksajaksi. Ja välillä on hyvä heittää se ammattilaisen viitta nurkkaan ja kohdata vanhempi vanhempana. Miten mulla oli joku? En mä tiedä, kannattaako tähän enää mitään sanoa. Ei varmaan. Mulla oli vielä tänne yksi kuva, mikä kun mä olin puhumassa Lapesta tuo kouluun tutustumisiltapäivässä ja me ollaan kyselty Pirkanmaan Lape-hankkeen näistä, että miten meidän täytyisi tehdä, miten me autettaisiin paremmin perheitä. Ja lapset kuvitti sitten näitä tarinoita. Meillä on tuolla aikamoinen nippu näitä kaikenlaisia kuvia, mikä olisi hyvä. Mutta kyllä täytyy sanoa, että suurin osa, siellä oli karkkia ja siellä oli jotain ilmapallo, mutta usein siellä oli se perhe. Siellä oli se isä, siellä oli se äiti, siskot, veljet. Niin se oli aina se tärkein asia, mikä sieltä nousi. Tuostahan saisi hyvän logon tälle hankkeelle. Kyllä. Mitä te haluaisitte kysyä Lauralta? Nyt on sitten niitä viimeisiä hetkiä. Kiitos. Tämä ei ole varsinaisesti kysymys, mutta sanon, kun tuossa äsken jo huidoin puheenvuoroa, niin kun olen Tampereen seudun autismiyhdistyksen edustajana täällä, Kristina Kantola, ja olen myös autistisen lapsen äiti, eli siis puhun myös kokemusasiantuntijana, niin se, että viitaten tuohon Leena ja Tuiren äskeisiinkin puheenvuoroihin, niin tämä on just sitä, että kun se kaikkein korkein ja isoin asiantuntijuus aika usein on sitten juurikin siellä perheessä, ja minulla on myös samaa kokemusta. Mä en ole laskenut valitettavasti, mutta heräs uteliaisuus, mäkin lasken, että monenko asiantuntijan kanssa olen joutunut nyt 16-vuotiaan poikani asioissa olen tekemisissä, niitä on aikamoinen leegio, ja mä olen itsekin joskus sanonut sitä, että jos miettii, että meitä istuu 10 henkeä työaikana, siis tarkoitan myös omaa työaikaani, lukuisissa palavereissa, ja miettii sitä, että perhepalveluita kotiin ei saa, mutta jos miettii, että 2 tuntia 10 työntekijää, niin se olisi aika helkatesti sitä työtä kotiin, mitä olisi voinut saada. Ja sitten kun kertoo ne palaverit 10, niin kuten sanottu, rahaa palaa ja paljon on aikaa istua palavereissa, mutta kotiin ei perhetyötä saa. Tämä on niinku henkilökohtainen kokemus, mutta sitten se, että mitä tuossa esimerkiksi Tuire puhui siitä OT-keskuksista näin, niin mä olin siihen kommentoimassa just sitä, että se ei todellakaan tarkoita sitä, että yhtäkkiä tulee lisää asiantuntijoita, joiden kanssa ollaan tekemisissä, vaan kysymyshän on nimenomaan siitä, että se voi olla siellä päiväkodissa, se voi olla joku todella hyvä sosiaalinen
sosiaalityöntekijä. Kysymys on sen henkilön kyvykkyydestä kohdata se asiakas ja ymmärryksestä ja koulutuksesta, oli se sitten taksikuski tai sosiaalityöntekijä, joka joutuu tekemisiin sen perheen kanssa. Jos hänellä on ammatillista tietynlaista asennetta, ja sitten on jonkinlainen tämä, mikä mä itse istun tuossa NEPSY-työryhmässä, eli olen ollut mukana tuossa, missä määritetään niitä niin kuin perusvaatimuksia kaikille lapsiperheiden kanssa työtä tekeville, niin on jonkinlainen kyvykkyys kohdata se, että siinä on jotain ehkä erityisyyttä ja kyky ohjata eteenpäin. Niin se ei todellakaan tarkoita siitä, että perustetaan joku niin kuin norsunluutorni, jossa ollaan OT-keskuksessa, ihan niin kuin Tuire tuossa selitti. Kysymys on siitä, että se voi olla tosiaankin se perustason työntekijä, joka on osa sitä OT-keskusta. Eli summa summarum yhdellä lauseella, niin kysymys on siitä, että millainen on se kyvykkyys kohdata se asiakas. Ja se on se, mitä me varmaan molemmat äiteinä niin kuin tiedetään. Kiitos. Kyllä, olen samaa mieltä ja joukosta sitten löytyy semmoisia helmiä työntekijöitä, joita on kohdannut, joka on niin kuin oikeasti auttanut. Yhden pongasin tuolta kahvilasta tänään, NEPSY-valmentaja Laura Ristolainen. Hän on mahtava tyyppi. No nyt yksi jos-kysymys vielä. 3,5 vuotta sitten, mitä olisi täytynyt tapahtua, että tässä ei olisi 42 ihmistä ollut? Mikä olisi ollut se juttu, mikä olisi muuttanut tätä polkua? No, alku lähti mun mielestä aika oikeille urille, mutta sitten niin kun siinä vaiheessa, kun tarvii sitä akuuttia apua sinne arkeen, ja niin kuin säkin sanoit, kun ei sitä saa, niin olisi monen lääkärin palkalla aika moneksi tunniksi se perhetyöntekijä tai lastenhoitaja tai joku sinne palkattu. Mutta siis semmoista niin kuin herkkyyttä, kykyä nähdä asioiden taakse. Ja jos mä vähän sua tunnen, niin mä luulen, että sekin, että uskois sitä, mitä sä sanot. Niin. Nyt jos ei ole enää kysyttävää, niin me lopetetaan. Kiitos. Kiitos.